ihmettä? Jenni haluaa, että me lähdetään tänäänkin bileisiin. Ei mulla oo mitään päälle pantavaa. Ai se viesti tulikin nyt. Mitä sä laittoi toisen viestin nyt peräkkäin? Ja pitäis mennä 5:45. En mä kerkee millään. Mulla on aina nämä samat vanhat vaatteet. Eikä mulla nyt aikaa lähteä mitään sovittelemaan. Mä niin inhoon sovittamista. Mut eikä mulla mitään mutta nythän on se uusi kauppa, missä ei tarvi sovittaa. Mä menen käymään siellä. Moi. Moi, sä tulet sohvalle. Joo, kyllä. Okei, otetaan susta ensin mitat, niin pääset sit valitsemaan vaatteet. Aha, okei. Asia selvä. Seisot vaan siinä ja mä kierrän. Okei, tässä on sitten valmiina tää sukki. Nyt tässä on tää lähtötilanne, että sä pystyt skannailemaan tällä laitteella niitä vaatteita, mitkä miellyttää sua ja kutsut sit mut tosta napista ja Alright. ja siinä skannaustilanteessa tähän ilmaantuu sitten lisäostoskoriin ja kutsun myyjä ja Joo. Kuulostaa simppeliltä. joo. Noniin. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Mistäkään sitä löytäisi päälle pantavaa? Nää voisiko olla ihan sopivaa, ihan siistiä. Tällä mä ilmeisesti luen sitten ton koodin tosta. Kokeilas. Joo. Sitten joku paita. No, siitä. Luetaan. Joo. Näyttää ihan hyvältä. Mut ehkä tää tarvitsis kyllä jonkun takin tai jonkun tohon päälle. Katsotaan mitäs täällä. Joo, tää voisi olla kyllä hyvä siihen. Missäs tossa on se koodi? Kun ei näy. Tossahan se on tuolla. Se kyllä sopii siihen paremmin. Mutta en tiedä, onko tää vähän liian rento. Ne on vähän tyylikkäämmät kumminkin ne bileet. Katsotaan, olisiko täällä jotain vähän tyylikkäämpää. Tässä onkin aika hyvän näköinen. Joo, pikkutakki ja tommonen joo. Joo, okei. Tosta joo. Sitten vielä toi paita. Noin. No mut sehän näyttää tosi tyylikkäältä. Tosi hyvin sopii. Mä niin tykkään, kun mun ei tarvii sovittaa. Ja mä laitan nää ostoskoriin. Ja sitten mun tarvii varmaan kutsua myös, mä kutsun myyjän. Noin. Niin sä kutsuit mua. Joo. Oot sä valmis? Kyllä, joo. Löytyykö jotain? Löytyy itse asiassa tosi hyvät, niin kuin tosta näet, tosi hyvät setit löytyy. Joo, tosi kivan näköiset. Hyvä. Sä voit nyt mennä tonne loungeen, tonne nurkan tai ihan tosta noin, ihan 5 metrin päässä. Okei, alright. Sinne odottaa vähän miettiä vielä, että onko tää oikea ratkaisu.
Okei, kuulostaa hyvältä. Ja kutsu mut uudestaan sitten. Selvä. No niin, nähdään. Nähdään. Kyllä tää on näistä paras vaihtoehto. Joo, tää on kyllä mä luulen, että mä kyllä valitsen tän. Tää on kyllä kätevää, kun ei tarvitse sovittaa. Tästä näkee tosi kätevästi. Tää on kyllä hyvä. Joo, mä otan tän. Joo. Tässähän tulee jano, vaikka ei edes tarvitse sovittaa. Sä oot valmis. Joo, kiitos. No niin, kiitoksia. Tässä on sun kamppeet. Kiitos. Nähdään.